Tervetuloa kuuntelemaan tai katselemaan Miehen mieli -podcastia. Kiitos kaikille, jotka olette tilanneet kanavaa ja laittaneet kanavalle kommentteja. On erittäin mukava lukea niitä ja kiva olla yhteydessä kuulijoiden kanssa. Ja soittakaa tulemaan tosiaan lisää palautetta, ruusuja ja risuja, kaikkea mitä ikinä keksittekin. Ja se on mulle semmoinen, että se motivoi mua tekemään lisää näitä podcasteja, kun mä saan oikeita palautetta ihmisiltä, että siitä, että mistä tykkäätte tai ette tykkää, koska se on myöskin toinen puoli, ja saa antaa risuja myöskin äänenlaaduista ja kaikista muista, ja mä oon koittanut niitä skarpata niiden kanssa, ja nyt mulla on hieno uusi mikki, ja pitäisi olla viimeisen päällä äänet nyt sitten kunnossa. Mutta joo, sitten jos et ole tilan kanavaa YouTubessa, niin mua auttaa, että täytyy laittaa tilauksen päälle. Ja sama juttu, jos kun täältä Spotifysta tai iTunesista, niin laittaa sinne palautetta tai arvostella podcasti siellä niiden sivujen kautta tai appien kautta, niin se tuo aina lisänäkyvyyttä tälle podcastille. Ja sitten mennään päivän jaksoon. Ja tänään on spesiaalijakso. Ja mulla on tänään vieraana Jalmari Ellonen. Ja Jalmari on hyvinvointi- ja yrittäjä ja pyörittää yritystä Ancestral Living Finland. Ja me Jalmarin kanssa tehtiin tämmöinen pieni YAA-soppari tässä, ja halusin Jalmarin tänne mun podcastin vieraaksi myös puhumaan hänen yrityksestään ja hänen bisneksestään. Se on semmoinen, mikä on mua koskettanut enemmän tai vähemmän, ja joka on semmoinen, minkä takana mä itse seisoin, ja mitä mä haluan tuoda esille ja tuoda lisää tuntavuutta aiheelle. Mutta en mennä syvemmälle siihen, niin Jalmari, tervetuloa podcastiin. Kiitos, kiitos. Haluatko sä, Jalmari, kertoa kuulijoille vähän, että mikä sä oot miehies? Joo, haluan. Tosiaan nimi on Jalmari, ja hauska kysymys, miettinyt, että kuka mä oikein olen. Niin voidaan ihan rakentaa sitä sillä tavalla, että mä oon vanhempieni poika, sisarusteni veli, ja mä oon avomies, ensi kesänä tuleva aviomies, mä oon ystävä, mä olen yrittäjä, sähkömies, ja käyn sellaista miehen matkaa ja koitan kasvaa miehenä siinä samalla tässä näin. Lyhykäisyydessään. Oikein hyvä vastaus. Miten sitten, voiko sä kertoa vähän meidän kuulijoille sitä, että mikä meidät tuli yhteen, ja varmaan ehkä ihan ensimmäiseksi vähän tätä sun omaa henkilötarinaa, ja miten se sitten liittyy tähän sun yritystoimintaan ja tähän Ancestral Living Finlandiin? Joo, tosiaan sä otit muhun yhteyttä tuossa noin, ja mä olin varmaan joskus jossakin törmännyt ja nähnyt tuon sun podcastin, mutta en ollut kyllä kuunnellut. Todella kiinnostavalta näyttää, ja mä tunnistinkin siellä monia vieraita, kun kattelin, mitä jaksoja sä oot tehnyt. Kiva tosiaan, että halusit mutkin tänne ottaa, vaikka ei ihmeemmin olla juteltu, mutta se mitä ollaan, niin tuntuu, että ollaan samankaltaisella matkalla, että halutaan vaikuttaa tai opastaa ihmisiä voimaan paremmin ja tuoda semmoisia konkreettisia työkaluja, mitä kukin voi käyttää. Sulla on ehkä enemmän kohderyhmänä miehet luultavasti, mutta mä pyrin mun työllä ainakin auttamaan kaikkia. Voitko se tosi laaja. Kertoo meidän kuulijoille vähän sun omasta polustasi, että miten sä oot päätynyt tämän hyvinvointialan yrittäjäksi ja toimimaan näiden erinäköisten lisäravinteiden ja muiden parissa. Joo, tosiaan voidaan aloittaa periaatteessa semmoinen oma muutoksen matka kautta muutoksen tarina, joka alkoi 2020
Mulla on tällä hetkellä ollut 13 vuotta haavainen paksusuolen tauti, eli autoimmuunisairaus, joka liittyy paksusuolen alueeseen, ja se on aikamoisia ongelmia tuottanut tässä vuosien varrella. Ja mä olin 8 vuotta länsimaisen lääketieteen hoidossa, ja söin tai hoisin oireita lääkkeillä siinä. Sitten mä aloin vähän kyseenalaistamaan, kun ne ei ehkä enää oikein toiminut, ja tuli semmoisia sairauden aktiivivaiheita, niin siinä mä aloin miettimään, että voisikohan näihin olla jotain muutakin ratkaisua. Ja 2020 mä sitten lopetin lääkkeiden syön, niin mä törmäsin semmoiseen autoimmuuniprotokollaan. Ja mä aloin sitten syömään sen mukaan. Siinä karsittiin ruokia, tehtiin semmoinen eliminaatio ruokavalioperiaatteessa. Siinä lähti aika paljon juttuja, ja siinä alkoi sitten aika nopeasti voimaan paremmin. Ja se kesti sitten jonkun aikaa, ehkä puolisen vuotta siinä meni paremmin, ja sitten se aktivoitui uudestaan se sairaus. Sitten mä mietin, että mitäköhän tässä nyt tekisi. Ja sitten mä törmäsin tuohon karnivoren ruokavalioon. Et silloin oli jengi parantanut suolistovaivoja ja kaikkia muitakin autoimmuunisairauksia, ja päätin, että ei tässä varmaan mitään muutakaan vaihtoehtoa, pakko kokeilla. Ja sitten mä ihan saman tien kylmiltä niin jätin kaikki muut ruuat pois ja ryhdyin syömään pelkkää lihaa. Söin mä siis kanaa ja kalaakin, mutta pääasiassa mä söin punaista lihaa. Ja se oli muistaakseni 40 päivää, kun mä tein sitä, ja siinä sitten toi suolisto parani ihan kokonaan sinä aikana, ja sen jälkeen sitten pystyin ottaa vähän muitakin ruokia. Mä olin hetken ketoosilla siinä, tai vähän perinteisemmällä ketogeenisellä ruokavaliolla. Se oli tosi toimiva, mutta sitten on ollut aina kova treenaamaan, ja sitten halusin ehkä vähän treenitehoja takaisin, kun oli siinä lähtenyt pikkuhiljaa pois, niin aloin sitten ottaa jotain hiilihydraatteja myös mukaan. Ja sitten se on ollut vähän semmoista etsimistä, että mitä ruokia pystyy syödä, ja tällä hetkellä on vakinaistunut semmoiseen suht paljon tyyppiseen ruokavalioon, mikä on toiminut sitten kaikista parhaiten. Sieltä on kyllä lähtenyt kaikki viljat ja maitotuotteet ja sokeri ja tommoinen pois, että kaikki prosessoitu ruoka. Ja toi oli oikeastaan tommoinen mun semmoinen muutos, mikä sitten aiheutti ton koko Ancestral Living Finlandin synnyn myös samalla, että se elämäntapa muuttui aika radikaalisti, että siihen alettiin kiinnittää huomioon uneen ja vuorokausirytmiin ja miettiä vähän järkevämmin, miten liikutaan ja mikä on semmoinen hyvä. Sitten siinä tuli kylmäaltistusta ja aloin käymään saunassa ja avannossa talvisin, ja kylmiä suihkuja tullut otettua lähes joka aamu tässä viimeiset 3 vuotta. Ja se oli semmoinen kokonaisvaltainen muutos, mikä sitten tapahtui itsessäni, ja sitten tämä firma syntyi periaatteessa ihan jatkeena siitä elämäntavasta. Voiko sä kerro meille, mihin tarpeeseen tämä firma sulle itselle, tai mitä sä löysit ensin? Sä varmaan lähdit tutustumaan erilaisiin lisäravinteisiin ja muihin, niin ennen kuin sä perustit tämän firman, niin sä löysit jotain, mikä toimi sulle, niin haluatko sä kertoa siitä? Joo, kyllä. Se tuli itse asiassa siinä silloin, kun mä heti aloitin jo sen autoimmuuniprotokollan ruokavalion, niin siellä suositeltiin syömään sisäelimiä 1-5 kertaa viikossa muistaakseni. Ja silloin mä törmäsin sitten tuohon Ancestral Supplementsiin, jota
maailman kuulu Liverkin vetää, niin mä tilasin heiltä sitten pari purkkia ja aloin syömään niitä. Ja sit jotenkin siitä tuli semmoinen ihan hyvä olo. Mä ajattelin, että kyllä tässä on varmaan pakko olla jotakin. Sitten kun mä menin sille karnivoren ruokavaliolle, niin sitten mä aloin syömään ihan tuoreita. Se varmaan 1,5 kiloa maksaa viikossa pitkään, ja se oli, siitä mä huomasin, siitä tuli tosi paljon energiaa ja iho parani ihan silmissä. Ja ne oli kyllä semmoinen tekijä, mikä muutti tosi paljon omassa jaksamisessa. Sitten mä lähdin etsimään, tai mietin oikeastaan, että pitäisikö tästä tehdä niin kuin samalla myös business. Mä huomasin, että joku toimii ja halusin tuoda sitten mahiksia tänne Suomeen, kun ei kellään ollut myynnissä täällä tuommoisia ravintolisia. Kuulee, että ne oli silloin suht alkumetreillä noi sisäilin ravintoliset. Mutta nythän niitä on tullut tosi paljon eri tuotemerkkejä Eurooppaan ja jenkkeihin ja ympäri maapalloa. Mutta silloin mä tein sitten, mä laitoin Liver Kingille sähköpostia tuossa 3 vuotta sitten, ja tein heidän kanssa sopparin, ja mun piti tuoda ensin heidän tuotteita alkaa myymään. Ne oli sitten 1 kuukauden tuossa tullissa, mä en saanut maahantuotilupaa niihin. Ne lähti takaisin Jenkkilään, ja sitten mä mietin siinä muutaman kuukauden, että mitäs tässä nyt lähdetään tekemään. Mutta sitten mä törmäsin tuohon Nordic Kingsiin Biohacker Summitissa Helsingissä. Ja sitten mä kysyin heiltä, että hei, kiinnostaisiko teitä tehdä yhteistyötä, jos mä myysin teidän ravinteita täällä Suomessa. Joo, totta kai. Siitä se sitten lähti. Mikä siinä oli? Miksi ne jäisin tulliin? Siinä oli joku semmoinen, että se Ancestral Supplement siinä olisi pitänyt olla EU:n hyväksyttyjen laitosten listalla. Okay. Se ei ollut, jota mä sitten ihmettelin, koska niitä oli kuitenkin muualla Euroopassa. Mä tilasin esimerkiksi jostain ruotsalaisesta liikkeestä ne silloin itselleni. Mutta se oli se päätös, mikä mulle sitten annettiin, että mä en niitä saattanut tuoda. Okei. Ja sitten, onko tämä Nordic Kings niin ihan vastaava sitten, mutta vaan niin kuin ruotsalainen, vai onko niille eri hommia? Joo, se on periaatteessa vastaava. Ancestral Supplements, niillä on yli kaikki mahdolliset sisäelimet, mitä eläimestä löytyy. Nordic Kingsillä on vaan maksa, munuainen, sydän, perna. Periaatteessa vähän pienemmässä koossa, mutta aika lailla samaa. Joo, ja se oli semmoinen, mikä tästä oikeastaan yhdistetty jamariin, oli just se, että mä olin tilannut Nordic Kingsiltä useaan otteeseen jo, tai eri tuottajien kautta Nordic Kingsin just maksa ja tai varsinkin maksa valmisteita, ja on kokenut ne erittäin hyväksi. Ja jos me mentäisiin siitä sitten siihen, että miksi meidän täytyisi syödä sisäelimiä. Mikä se on se juttu, että sisäelimet on se, niin se mä ehkä itse tiedän vastauksen, mutta mä haluaisin kuulla sulta sen, että mikä sä ajattelet, kun sä myyt näitä ja sä seisot näiden takana, että ihmiset tarvitsisi syödä nimenomaan just niitä sisäelimiä. Sisäelimet on maailman ravintorikkaimpia ruokia, niissä on verrattuna mihinkään muihin ruokiin enemmän vitamiineja, mineraaleja painonsa nähden. Se on ihan se syy. Ne on periaatteessa ruokaperäinen monivitamiini. Moni tankkaa ostaa kaupasta jotain halpoja tai kalliita monivitamiineja, kun voisi kuitenkin saada ruoasta. Ja
ruoasta, kun sä otat kaiken mitä sä tarvit, niin sä saat ne oikeassa suhteessa ja periaatteessa semmoisessa määrissä, mikä sun keholle on hyväksi. Jos nyt ei puhuta puutoksista, että silloin voisit olla jostain vahvemmasta synteettisestä vitamiinista hyötyä, mutta periaatteessa me voidaan saada kyllä kaikki vitamiinit ja mineraalit ruoasta, ainakin lähes kaikki. Ja siinä se syy ehkä on, että mä oon huomannut hyötyä ja niin paljon ihmiset on tullut kertomaan, että miten paljon ne on auttanut jaksamiseen ja kaikkeen. Kyllä niissä jotain. Mä itse niin kuin lähdin siitä liikkeelle, vaikka vähän kauempaakin on ihan, en niinkään niin vitamiinikannalta, mutta sillä lailla, kun kasvanut ympäristössä, missä on niin kuin metsästetty esimerkiksi. Ja silloin esimerkiksi, jos on saatu hirvi tai peura, niin kyllähän siitä on koitettu käyttää niin paljon kuin on mahdollista. Ihan niin kuin vaan pelkästään ekologisuudenkin takia. Että syödään koko eläin ja käytetään se koko eläin, että siitä ei heitetä niin kuin turhaan mitään pois. Ja sitten ehkä meidän nykyihmisellä me ollaan päädytty vähän liian semmoiseen mukavuushaluiseen paikkaan, jos me halutaan just nimenomaan sitä jauhelihaa, mikä on kivasti paistettavista ja maistuu miedolta, jossa ei ole mitään niin kuin semmoista, no mitään vaikeeta. Kun sitten taas, että esimerkiksi sisäinen syöminen, että jos me ei ole totuttu siihen, niin ne on aika voimakkaan makuisia. Niitä ei ole niin yksinkertaiset, vaan niin kun laitat sen siihen pannulle ja paistat ja syöt. Laitat vähän suoraan mustapipriä, että se vaatii vähän niin eforttia. Ja ehkä se on just se, että me ollaan menty vähän liian kauan siitä niin kuin luontaisesta, josta ylipäätänsä elää. Että se on niin kuin, se on niin kuin, me ollaan unohdettu sisäelimet. Mutta sitten itse ainakin, että ymmärrän sen, että länsimainen ihminen ei välttämättä niin helposti päädy takaisin siihen syömään kaikkia villiläinten sisäelimiä. Ja tietysti kaikki ei edes ole hyviä syödä. Esimerkiksi hirven maksa niin ei ole kauhean hyvä juttu, koska siihen kertyy sitten näitä vesakkomyrkkyjä ja muuta. Mutta sitten on ihan 100% samaa mieltä Jalmarin kanssa on siitä, että ne on niin näitä luonnon monivitamiineja. Ja varsinkin maksa on semmoinen, mitä mä liputan, että maksaa ehdottomasti kannattaisi syödä. Mutta se täytyisi olla sitten tietyllä tavalla puhdasta se maksa. Mutta miten sä sitten ajattelet sen, että niin kuin sä puhut siitä, että me ei kannattaisi syödä sisäelimiä. Ja me kannattaisi syödä luultavasti monipuolisesti sisäelimiä, että ei pelkästään sitä maksaa. Niin mikä sitten on se ero se, että syödä tämmöisiä valmisteita, esimerkiksi just nyt, mitä sä myyt, on näitä kapseloitua maksaa, pernaa, sydäntä, jne, versus sitten, että me syötäisiin sitä niin kuin elävää maksaa tai sisäelimiä. Mikä siinä on ero? No periaatteessa siinä on mikä ero kuin se helppous, että noi tuotteet, ne on pakastekuivattu tuoreesta ja kypsentämättömästä sisäelimestä, eli niitä ei ole missään vaiheessa edes kypsennetty. Ne on pakastekuivattu ja jauhettu, niihin ei ole lisätty mitään. Niissä on kaikki tallella, mitä niissä on alun perinkin ollut. Niin periaatteessa on vain mieltymyskysymys just sen takia, että moni ei tykkää sisäelinten mausta, kun ne maistuu oudolle. Mutta sitten taas ehkä siinäkin olisi hyvä vaan olla utelias ja kokeilla, että eri tapoja esimerkiksi kokata ja tehdä. Onhan just perinteisiä sisäelinruokia, esim. Maksapatee tai jotkut tämmöiset. Ja sydän on tosi lähellä niin kuin ihan tavallisen lihaksen makua. Et se on tosi hyvä makune ja niitä voi vaikka sekoittaa keskenään tavallisen lihan kanssa ja tehdä jotain lihapuhtia tai jotain. Mutta että periaatteessa ei ole mitään väliä. Et ehkä se, jos ei saa tai pääse käsiksi laadukkaisiin sisäelimiin, niin sit voisi hyödyntää näitä. Sen sijaan omasta kokemuksesta voin sanoa, että mulla on nyt varmaan ollut tuossa vuoden toi luomu audan sydän mukaisessa
kyllä se niin jäänyt sinne pakkaseen, se on sellainen ihan hirveä kyntti, että sitten täytyisi ottaa niin aikaiseksi, mä suutan sen, sitten mä katson kaikki reseptit siihen ja mihin mä laitan sitä sitten ja päin pois, niin siihen on aika iso kynnys kumminkin. Et maksa on semmoinen, että pystyy tuoltakin paikalta tilalta saa jauhettua maksaa, niin sitä pystyy heittämään jauhelihaa sekaan. Mutta sitten taas mulla täällä pieni lapsi ja vaimo, jotka ei tykkää maksan mausta, niin sitten se on vähän hankalaa. Mutta sitten taas mun vaimo haluaa ja syö nimenomaan siis sisäelin kapseleita, koska hän tietää sen arvon, mutta sitten ei tykkää siitä mausta. Miten Joo. sitten, kun näet sisäelin montaa erilaista, niin onko sitten niillä jo semmoinen hierarkia, että on sun mielestä paras, vai pitäisikö niinku kaikki syödä niinku tasapuolisesti? Mun mielestä kannattaa syödä totta kai monipuolisesti, että kaikissa on just omia hyötyjä, ehkä näistä yleisimmistä, mitä mullakin nyt on myynnissä ja mitä ihmiset yleisimmin syö, niin on just maksa, sydän ja munuainen. Et muut sisäelimet on sitten vähän harvinaisempia ja niitä on ehkä vaikeampi löytää ja saada. Mutta maksa on ehdottomasti se kaikista ravintorikkain. Sitten on ne omat spesifit tarpeet, että esimerkiksi mä näen sydämen hyödyllisempänä vanhemmille ihmisille, koska siinä on semmoisia ravinteita, mitä vanhetessa ihminen ei enää tuota itse niin paljon. Tai munuainen, siinä on esimerkiksi hyötyjä semmoisessa esimerkiksi allergioissa tai jossain virtsatieongelmissa. Siinä on semmoisia entsyymejä, mitkä jeesaa sitten taas niihin asioihin. Mutta maksa on se, missä on kaikista eniten kaikkia ravinteita ja yleensä auttaa varsinkin rauta-anemioissa tosi tehokkaasti. Varsinkin naiset ja raskaana olevat naiset on tykännyt syödä maksaa just sen takia, että ne jaksaa paremmin ja niillä on noussut rauta-arvot sen ansiosta. Sillä mäkin olen ymmärtänyt, että maksa on niin kuin, ei kauheasti löydy mitään muita ruoka-aineita oikeastaan maailmassa, missä olisi niin hyvin imeytää rautaa kuin nimenomaan maksassa. Että mitä kaikkea muuta siihen on sidottunut, että se maksa, se kaikki muu tekee sen, että se rauta nimenomaan imeytyy, kun sehän se isoin ongelma on monesti on se, että se rauta ei imeydy sinne suolistoon. Joo, se on justiinsa se, että maksassa on tosi paljon kuparia, jota on pakko saada, että se rauta imeytyy ja sitä pystyy hyödyntämään elimistössä. Ja kuparia nyt ei juuri saa mistään muusta kuin maksasta. Okei, sitä on ehkä jonkun verran jossain raaka-kaakaossa ja jossain tuommoisessa, mutta niitä on vaikea syödä semmoisia määriä, että siitä olisi mitään hyötyä. Se on melkein pakko syödä maksaa, jos on raudan kanssa ongelmia ja muutenkin totta kai siitä on hyötyä. Miten sitten nämä määrät, että paljon sun mielestä pitää syödä, jos me otetaan vaikka ihalla en sisäelimiä, jos ne, jotka ei ole niin kuin kapseleissa, niin kuinka paljon sun mielestä pitäisi syödä maksaa tai ylipäätään sisäelimiä viikoittain? No, tuossa on semmoinen yleinen nyrkkisääntö, jos olet kuullut tai ehkä kuulijat on joskus kuullut tai ei ole kuullut semmoisesta kaverista kuin Weston Price, yhdysvaltalainen hammaslääkäri, joka kiersi 100 vuotta sitten maailmaa ympäri, kävi erilaisten alkuperäiskansojen luona ja se otti sieltä semmoisia yhtäläisyyksiä ruokavaliossa ja sitten tehtiin tämmöinen 100 grammaa maksaa viikossa nyrkkisääntö, että siitä saa periaatteessa sopivan määrän vitamiineja ja mineraaleja. Se kattaisi kaikki tarpeet, mutta se on aika yksilökohtaista, koska tänä päivänä ihmiset ei ehkä ole ihan yhtä hyvässä terveydentilassa kuin 100 vuotta sitten, niin joissain tapauksissa enemmästä voi olla hyötyä. Tai sitten jossain tapauksessa voi olla, että sä et aina tarvii, että ehkä voi kuulostella myös sitä omaa oloa, että just silloin kun mä aloin syömään noita, niin mä söin 0,5 kiloa maksaa viikossa. Ja nyt se on sitten
mennyt siihen, että mä syön maksaa sit silloin, kun tulee semmoinen fiilis, että nyt tekee mieli sitä. Eli voi olla, että menee monta viikkoa, että ei tee mieli, ja sitten mä ostan kokonaisen maksan ja syön sen sitten kerralla, ja sitten se taas riittää hetkeksi aikaa. Miten sitten, kun sulla on näitä erilaisia lisäelinkapseleita, niin meneekö se niin kuin sit suhteessa siitä, että jos nyt pitäisi syödä sitä maksaa tietty verran, niin onko se sitten ne siinä kapselissa, niin kuin, kuinka paljon niitä sitten tarvii syödä, että me saa päästä jotenkin samaa, ja sitten onko sillä sitten väliä, että sit siinä on niitä kaikkia muitakin sisäelimiä, että miinustaksi, jos mä nyt syön vaikka sydäntä tai munuaisia, niin on, että mun ei tarvitse niin paljon syödä maksaa, tai millä sä ajattelet sitä? No noissa kapseleissa on siis se suositus on ottaa 6 kapselia päivässä, ja se 6 kapselia vastaa periaatteessa noin 15 grammaa tuoretta, eli siitä tulee se 100 grammaa viikossa. Ja ehkä just niiden omien tarpeiden mukaan, että jos jollain on vaikka jotain, mitä se haluaa saada sydämestä tai munuaisesta, mä ehkä söisin maksaa ja sitten jotain muuta samaan aikaan, että mä söisin jatkuvasti itse sitä maksaa aina, ainakin jonkun verran. Ja sitten ottaa siihen päälle sitten, jos on jotain yksilökohtaisia tarpeita. Mutta sittenhän on toi organ miksi, missä on kaikki, että siinä on maksa, munuainen ja sydän. Ja sitten jos sä syöt sitä sen 6 kapselia päivässä, niin sitten sä saat sen 30-40 grammaa tai yhtä sisäelintä viikossa. Voi ehkä vähän, ei ehkä välttämättä saa tarpeeksi, mitä haluaa, mutta sitten voi tietenkin miettiä, että haluatko ottaa enemmän tai voisiko syödä tuoretta. Tuore on aina halvempaa, että sisäelimethän on halvimpia lihan osia. Mä ainakin itse näkisin, että syö vähän silleen sekaisin, mutta maksaa se, mitä eniten ehkä kaikki tarvitsee. Niin, että se on enemmän niin kuin kumminkin se kokonaisuus, että ei vaan niin kuin, että mitä helposti ehkä tulee ajateltu on se, että joku syöpä tämän pillerin ja nyt on kaikki niin kuin kondiksessa, vaan että se on niin kuin se kokonaisuus siinä, että se on niin kuin osa sitä, että me syödään näitä kapselimuodossa. Ja mä itse ajattelen sitä sillä tavalla, että ihan vaan niin kuin realismin kannalta, että mä en syö sisäelimiä tarpeeksi. Ja mä voisin niitä syödä, mutta en syö, koska hektinen elämä ja yrittäjyys ja koko paketti, niin sitten mulla on mahdollisuus täydentää mun ravinnevarastoja ja syödä terveemmin, kun mä syön sisäelikapseleja ja varsinkin just näitä maksakapseleita. Ja myöskin sama juttu mulle, että mä huomaan siinä varsinkin maksan syönnissä semmoisen tietynlaisen niin kuin piristyksen mun elämään, että mä varsinkin siinä niin kuin mun fyysiseen olemiseen, mä teen fyysistä työtä tietysti ja tykkään kanssa käydä salilla, mutta et se maksa tekee siis jonkun semmoisen vähän semmoisen, no ehkä se kivikautismi energian. Semmoisen, että nyt mä haluan mennä notaa painavia esineitä ja tehdä töitä. Et jotain se boostaa musta. Mä tiedän, boostaako se jotain testotasoja vai mitä se tekee, mutta kyllä sitten sen huomaa sen selkeän eron kyllä. Joo, kyllähän se vaikuttaa hormonitoimintaan. Siellä on paljon ravinteita, mitkä boostaa testosteronin tuotantoa myös. Aivan varmasti vaikuttaa. Miten sitten, sulla on firmalla kaiken näköistä muutakin myynnissä kuin pelkästään sitten näitä sisäelinkapseleita, niin miten sä oot niinku päätynyt niihin kaikkiin muihin? Onko se sillä, että sä oot vaan kaikki itse kokeillut ja ajatellut, että tämä on hyvä juttu ja mikä se on niinku se, millä tavalla sä otat päätät jotain, että hei, että mä haluan olla tämän jutun takana ja myydä näitä juttuja? Joo, että tosiaan mulla ei ole myynnissä mitään, mitä mä en itse käyttäisi. En tietenkään käytä koko ajan kaikkia mun tuotteita. Mä otan vähän silloin tällöin ehkä, mitä sitten tekee mieli. Mutta
Tosiaan mä mietin siinä, kun olin jonkun aikaa Nordic Kingsia myynyt, että pitäisiköhän tätä vähän kasvattaa, että mitäköhän mä voisin tähän keksiä päälle. Ja sitten se tuli aika luonnollisesti siinä oman matkan aikana, että mä aloin seuraamaan muutamia vaikuttajia, jotka puhuu esimerkiksi tuosta Shilajitista. Ja mä oon miettinyt, että tämä on kyllä semmoinen, että mitä ei näköjään Suomessa on myynnissä, että pitäisiköhän tätä kokeilla itse. Ja sitten mä löysin ton Mountain Dropin, joka on Sloveniasta ja jonka Shilajit tulee Siperiasta. Niin mä sitten tilasin sitä purkin testiä ja olin, että tämä tuntuu jotenkin aika hyvälle, että voisi kokeilla ottaa myyntiin. Alkuun sitä meni vähän vähemmän, kun se oli niin tuntematon vielä Suomessa, mutta että mä oon siitä puhunut ja sit asiakkaalta on tullut niin hyviä kokemuksia siitä, että sitä on alkanut mennä hyvin, että se on tällä hetkellä suosituimmista tuotteista. Että siinäkin on kyllä tosi hyviä komponentteja. Ja mihin sitten silajittiin niin kuin käytetään, tai mikä se on niin kuin sen juttu? Se on periaatteessa se on semmoista mustaa, tervamaista aineista, mitä saadaan just Siperialta tai Siperiasta tai Himalajalta. Ja sitä tulee niin kuin vuoristosta. Se on siellä puristunut tuhansien vuosien saatossa. Että se on ihan täysin semmoinen mineraaliaine. Siinä on yli 84 mineraalia ja fulvohappoa, joka parantaa niiden mineraalien ja kaikkien ravinteiden imeytymistä. Jos sä syöt jotain, niin sä voit periaatteessa ottaa sitä silajitia ja sit se tehostaa sen imeytymistä. Joo, mä oon siihen kanssa törmännyt aikaisemminkin jo, mutta tosiaan se ei Suomessa ole ihan lyönyt itseä läpi missään kohtaa. Joskus ehkä jossain törmäsi siihen, mutta se on semmoinen vähän tuntemattoman vielä kyllä. Se on vähän tuntemattomampi. Ehkä maailmalla sitä tunnetaan enemmän. Ja sittenhän se ajurvedassahan sitä on käytetty myös tuhansia vuosia. Että siitä on puhuttu nyt periaatteessa ihmelääkkeenä, mikä tasapainottaa ja parantaa vähän kaiken toimintaa kehossa. Okei. Mitäs muuta sitten? Mut joo, sen jälkeen mä aloin miettiä, että pitäisi varmaan, mä en ole kalaöljyjä hirveästi tykännyt käyttää, ne ei ole tuntunut kovin hyvälle. Mutta sitten mä törmäsin tuohon turskanmaksaöljyyn, joka on itse asiassa on maailman paras A-vitamiinin lähde ja D-vitamiini. Se on vielä, siinä on painonsa nähden 5 kertaa enemmän A-vitamiinia kuin naudanmaksassa. Se on kun saatat T-lusikallisen, niin sä saat heittämällä siinä, mitä ehkä suurin osa ihmisistä tarvii päivässä, mutta voi ottaa vähän enemmänkin, jos haluaa. Mä oon ainakin huomannut, että jos ruokalusikallisen ottaa päivässä, niin se tuntuu kyllä tosi hyvälle. Jotain siinä on, kun saa semmoisen ison dosen A-vitamiinia ja omega-3. Mutta tosiaan se on Rositan valmistama tuote, joka on mun käsittääkseni maailman laadukkain tai ainakin maailman laadukkaimpien turskanmaksaöljyn valmistajien joukossa. Niin ihan vaan sen takia, että mä en halua mitään toimimatonta myydä, millä on pelkästään rahallista arvoa ja vaan vähän hyötyä asiakkaalle, että mä oon kaikki kokeillut ja todennut, että tämä tuntuu hyvältä, että tätä mä voin myydä. Ja en niin kuin huonoa palautetta koskaan saanut mistään tuotteesta. Sillä perusteella noin periaatteessa on löytynyt. Sen lisäksi on sitten ostereita ja magnesiumia ja ternimaitojauhetta ja kollageenia. Onko muuten tietysti turskasta maksaöljystä vielä sitä, että onko se sitten eri homma, kun on sitten jotain fermentoitua turskamaksaöljyä, mikä oli joskus joku juttu? Joo, mä oon käsittänyt, että se
se ei ole kovin hyvä se fermentointi. Mä en ehkä siitä osaa sen enempää selittää, mutta mä jäin siksi jos siihen käsitykseen, että se ei ole hyvä fermentoida sitä öljyä. Siksi Okei. mulla on toi Rosita, joka ei fermentoi. Okei. Ja sitten ehkä yksi se, mikä itselle on ollut varmaan kaikista eniten käytössä, on tota, luuydin hommat, ja sulla oli niitä kanssa, niin mä voisin ehkä sen sanoa itse siitä, että siitä on monta vuotta aikaa jo, kun varmaan 10 vuotta aikaa joku, mä rupesin näihin kaikkiin perehtymään. Sitten varsinkin kun mä teen töitä ihmisten nivelten kanssa ja lihasten kanssa, otan ihmisiä kuntoutumaan. Tosi usein multa kysytään sitä, että mitä lisäravinteita pitäisi syödä, jotta ei tulisi nivelsärkyjä ja muita, ja mikä olisi kaikkein paras. Ja mä sanon lähes poikkeukset, että kannattaa syödä luuydintä. Ja se on niin kuin parasta, mitä on niin kuin tarjolla kollageenia, muiden glukosamiinien ja muiden tämmöisen nivelravinteiden parissa. Ja sitähän pystyy tekemään. Mä oon laittanut useamman videon mun YouTubeenkin ja ohjeita myöskin, että millaista tehdään, millä tehdään luuydin kapseleita, mitä siinä kannattaa laittaa lisäksi. Mutta sitten se on myös se sama juttu, että tosi harva viitti tehdä sitä. Ja se on siis sika helppoa, se ei vaadi kauheasti vaivaa, että sä teet niitä luuydin kapseleita ja laitat niitä kapseleita semmoisiin jääpalapusseihin ja heität niitä sitten ruokaa, mutta suurin osa ihmisistä ei vaan tee sitä. Joten sitten sitä varten meillä on erilaisia kapseleita, jauheita. Ja onko sä vähän kertoa, että sulla on kanssa näitä sitten luudin juttuja, niin minkä sitä kenttä pitäisi sitten syödä? No just sen takia, että nykyäänhän se on just kun aikaisemmin ihmiset on hyödyntänyt koko eläimen, ne on saanut sieltä tosi laajan kirjon erilaisia ravinteita, että kaikissa eläimen osissa on just omat hyötynsä. Lihasliha on periaatteessa tosi hyvä proteiinin lähde, mutta siinä on vain tietynlainen aminohappoprofiili, kun taas sisäelimissä on vähän vielä erilainen aminohappoprofiili. Periaatteessa, kun me ollaan tultu siihen, että nykyään ihmiset syö vaan, nostaa vaan lihaslihaa, syö jotain kuivaa kanaa tai pelkkää jauhelihaa tai tämmöistä, niin sitten sieltä jää puuttumaan se aminohappoprofiilin periaatteessa toinen pää, joka on se kehon tulehdustiloja vähentävä ja just niveliin ja sidekudoksiin vaikuttava proteiinin osa, eli luut ja tai eläimen luut, nivelet, sidekudokset, luuydin, niistä saadaan tasapainotettua sitä, mitä ihminen tarvii. Ja se, miksi niistä on niin monelle hyötyä, niin ihan vaan sen takia, kun me syödään niin, tai monet syö niin periaatteessa epäluonnollista ruokaa tai prosessoitua ruokaa, tai vaikka söisikin puhdasta ruokaa, niin moni ei niin ymmärrä, että ne tarvii näitäkin osia, paljon kollageenia ja tämmöistä, mikä jeesaa vatsaa ja suolistoa toimii paremmin, ja mikä ehkäisee sitten kaikkia nivelkipuja ja tommosia. Mä näen justiinsa luuliemen kaikista tärkeimpänä, jos on jotain vatsa- ja suolisto-ongelmia, tai vaikka ei olisikaan, niin ei niitä tuliskaan. Niin ja niin kuin perinteisesti vanhoissa kulttuureissa niin vanhat ihmiset on ne, jotka söivät luuytimet luista, ja se on just sen takia, että se, no myös se, että mä en ole niin paljon perehtynyt tähän suolistohommaan, kun se ei ollut mulle liittynyt mun duuniin, nimenomaan mun duuniin liittyy just tämän, kun rustot, sidekudokset, nivelten hyvinvointi, ja se kaikkihan tietää sen, että koska täällä on entropian lakia, se tarkoittaa sitä, että kaikki jossain kohtaa hajoaa, ja mitä vanhempi ollaan, niin mitä enemmän meillä on rasitusta nivelissä, jolloin me tarvitaan sitä enemmän lisäravinteita sillä, ettei me rustopinnat kuluisi, että me sidekudos pysyisi vahvana ja jäntävänä, ja sitten nimenomaan kollageeni on siinä yksi tärkeimpi osia. Että ihmisen keho tuottaa kyllä itse kollageeninsa, mutta se, että mitä on luuytimessä ja
luuliemessä on se, että siinä on kollageeni tietyssä muodossa, ja sitten siinä on kondroitin, MSM ja glukosamiini, jotka on kaikkein tärkeimpiä just nimenomaan nivelle ja rustokudokselle. Eli jos jotain pitäisi valita mun nähdäkseni kaksi, että mitä pitää lisätä ruokavalioon, niin mä laittaisin luuytimen ja maksan. Ne on mulle semmoiset kaksi, että te kaksi kun lisää, niin niissä on niin kuin kiistatonta hyötyä ihmiselle, kun nämä kaksi saa laitettua mukaan. Joo. Luuydin on muutenkin todella, jos miettii, miten niin kuin täyttä ruokaa se on, että sun ei tarvitse syödä paljon sitä, niin sä tuut kylläiseksi tosi nopeasti. Mielestäni luuydin on parhaita ruokia, että mä tykkään todella paljon syödä sitä, että siitä tulee vaan niin hyvä olo ja kylläinen olo, että jotain taikaa noissa. Miten sitten, jos mennään tähän niin kuin negatiivisempaan puoleen, ettei me pelkää hehkutuksia, niin onko jotain, koska ei pidä syödä sisäelimiä? Miten meidän täytyy varautua siihen, että kun mikään ei ole semmoinen niin kuin täydellinen paketti, vaan terveyttä. Kaikissa on joku toinen puoli, niin miten sä sen varaudut tai varmistat, että mitä pitää syödä ja mikä on ne, niin kuin ne mahdolliset negatiiviset sivuvaikutukset? No, en mä ehkä näe ihan hirveästi negatiivisia vaikutuksia. Maksaa esimerkiksi, siinä on just paljon kuparia, joka vaikuttaa raudan imeytymiseen. Mutta jos sä syöt ihan kauhean isoja määriä siitä, niin jotkut mineraalit isoissa määrissä voi olla jonkun verran toksisia, esimerkiksi kupari. Mutta mä joskus mielestäni laskin tämän, paljon sitä maksaakin saa viikossa syödä, niin kyllä se on tyyliin 0,5 kiloa, mitä pystyy syödä ennen kuin se muuttuu toksiseksi. Mutta jollain ihmisellä taas voi olla ehkä kertynyt sitä kehoon enemmän, jonka takia sen ei ehkä kannata syödä kuitenkaan niin paljon, mutta nämä kaikki asiathan voi mitata omasta kehosta, että mikä se tilanne on siellä on, ja katsoa, että no, kannattaa mun syödä enemmän vai vähemmän. En mä hirveästi negatiivisia vaikutuksia sisäelimien syönnissä näe. Että kyllä ihmisten pitää ennemmin syödä niitä enemmän kuin vähemmän. Onko sitten jotain niin kuin vitamiineja, mistä voi saada helpommin overdose? Mielestäni A-vitamiinissa on ainakin joku, että sitä ei pitäisi ihan niin kuin loputtomasti syödä. No, niin sitä sanotaan joo, mutta se ei ehkä oikeasti pidä paikkaansa. Esimerkiksi just Weston Price, josta mä aikaisemmin mainitsin, ja se tutki näitä alkuperäiskansoja, niin se totesi, että nämä terveet alkuperäiskansat, jotka oikeasti siis oli terveitä, eikä niillä ollut mitään moderneja elintasosairauksia, mitä alkoi jo silloin 100 vuotta sitten tulemaan, kun ihmiset alkoi syödä enemmän prosessoitua ruokaa, ja se jäi enemmän aito ruoka pois, niin se teki huomioon, että nämä alkuperäiskansat sai noin 10 kertaa enemmän rasvaliukuisia vitamiineja, eli A, D, E ja K, 2 vitamiinia. Että se, että nykyään mikäköhän se A-vitamiinin saantisuositus on, se on jotain 3 ja 4 000 kansainvälisen yksikön välillä. Ja todellisuudessa se toksisuuden raja on ehkä 10-30 kertaa isompi, mitä se suositus. Siitä on todella vaikea saada liikaa A-vitamiinia. Sitä pitäisi syödä tosi paljon maksaa ja juoda tosi paljon turskamaksaöljyä. Se alkaisi muuttua myrkylliseksi. Ja eikö se nyt kuskin menee niin, että ruokaa syömällä on lähes mahdoton saada vitamiiniylannostusta? Että siis, jos puhutaan vitamiiniylannostusta, niin ne on nimenomaan jotain konsentroituja, kemiallisesti valmistuja niin kuin vitamiineja, joita sitten pysyy vetämään pukista 50 kautta, eli jolloin se tulee se yliannos. Et se on niin kuin vaikeaa, että sä et niin kuin, kauhean helpolla sä et saa vitamiiniylannostuksia.
Joo, se on justiinsa, että makuaisti on semmoinen, että siinä vaiheessa, kun sä syöt oikeaa ruokaa ja saat kyllänen ja saat, että no, tämä riitti mulle, niin kyllä sä oot siitä kaiken saanut, mitä sä tarvitset niin kuin sillä hetkellä. Että tuosta A-vitamiinista tuli vielä mieleen, että jääkarhun maksa. Se on jo semmoinen, että siinä on niin paljon A-vitamiinia, että sitä ei periaatteessa pysty syödä. Siitä saa yliannostuksen saman tien, että siinä on ihan järkyttäviä määriä muuta A-vitamiinia. Ehkä se ei ole niin saatavilla. Ei ole nyt tullut kauheasti tuolla K-Marketissa vastaan jääkarhun maksaa. Voisi ehkä puhua siihen, että sä oot tumman kerran sanonut jo, että jostain tulee hyvä olo tai tuntuu siltä, että sä oot saanut tarpeeksi, niin musta tuntuu, että se on semmoinen, mistä ei puhuta tarpeeksi tästä aiheesta, että ihmiset voivat oppia tuntemaan oman kehonsa ravintotarpeita. Itsellä se varmaan oli joskus, varmaan siis noista joogaharjoittamisesta aikana, niin siinä tuli sellainen, jos tietoisesti harjoitetaan oman kehon herkkyyttä ja aistimista sitä, että mitä mun kehossa tapahtuu, ja joka ei ole mitenkään ainoa siinä asiassa, mutta se on yksi tapa tehdä sitä, mutta yksi myös on niin kuin ruokavalio, varsinkin jos herkistyy sille, että kun me syödään aitoa, oikeaa ruokaa, tarkoittaa ei-prosessoitua ruokaa, niin me aletaan tunnistaa se, että kun mä laitan tämän ja tämän sisään, mulla tulee tällainen ja tällainen olo, ja siihen voi opetella. Että se ei ole semmoinen, että se on niin kuin toiset vaan pystyy siihen, vaan se, että sen oppii, kun sitä rupeaa tarkkailemaan. Ja nimenomaan sen, että kun mä söin tämän pizzan, oho, olo onkin tällainen ja tukkonen ja tällainen ja tämmöinen ehkä jopa seuraavan päivän versus sitten, kun mä söin tämän pihvin, löin vähän hapankaalia siihen kaveriksi ja muutama porkkana, niin olo on aika skarppi. Että me pystytään oppimaan siihen, niin onko se sulla ollut semmoinen, että sä oot niin kuin pikkuhiljaa oppinut tunnistaa sitä? Joo, kyllä sitä pikkuhiljaa on oppinut tunnistaa. Että ei ehkä sanota, että ennen periaatteessa tämmöistä ruokavalioa, mitä mä nykyään syön, niin se oli aikaisemmin ehkä semmoinen perinteisempi odariruokavalio, kun kävi paljon salilla. Mitattiin se, mitä syödään, ja aina syötiin samat määrät, mitä jossain ohjeessa luki. Et kyllä mä tiedostan sen, että se vieläkin on vähän tuolla takaruudussa, että tämän verran mun pitäisi syödä, mutta todellisuudessa se nälän tarkkailu on se ainoa ja oikea mittari. Sitten taas monilla ihmisillä se normaalin nälän tunnistaminen on pahastikin häiriintynyt just prosessoidun ruoan ja ison sokerin kulutuksen takia. Mutta sitten, kun on tietyn ajan luopunut tuommoisista ihmisille haitallisista asioista, mitkä sekoittaa hormonitoimintaa, jotka vaikuttaa nälän tunnistamiseen ja tuntemiseen ja sen tai kylläisyyden tunnistamiseen, niin kyllä se sitten sieltä tulee takaisin. Siihen voi oppia kyllä. Kyllä. Ehdottomasti. Periaatteessa ihmisen on paras syödä silloin, kun sillä on nälkä. Et jos ei ole nälkä, niin on ihan turha laittaa sinne mitään. Mutta sitten kun sä laitat oikeaa ruokaa, niin syöt siihen asti, että oot kylläinen, niin sitten oot saanut mitä tarvitset. Ja jos joku sotkee tätä linkkiä kehon ja mielen välillä, niin se on sokeri. Se on niin kuin ainakin mulle kaikkein selkein, kun vähän tämmöinen niin kuin sokerihammas joskus kolottaa, niin sitten kun syö sokeria, ihan sama mikä se on, karkki, suklaa, jäätelö, niin sen jälkeen se jotain tapahtuu kehossa, ei enää niin kuin mene, se viesti ei mene perille. Mutta se on joka kerta sama, että sitten jos mä oon viikon syömät sokeria, niin mun niin kuin herkistyy makuaisti, mun herkistyy aistimus siitä, että se on jännä, että semmoinen, mikä tapahtuu lähes aina, että kun jos mä aloitan syömään sokeria, mulla on sellainen mieli, että saisi hapankaalia. Hapankaali alkaa maistua hyvältä tai kimchi. On semmoinen niin kuin himo siihen. Ja se on niin kuin jotenkin, mä
koen sen, että kun, jos mä syön sokeria, niin mä sanon, että en mä kyllä tätä hapanga, tämä on vähän pahan makusta, että ei, ei, Joo. tämä on vähän liikaa. Mutta sitten muuten sit tulee, ja sitten sama juttu lihan kanssa, että mulla tulee sellainen olo, että mä haluan hyvää laadukasta lihaa, kun mä lopetan sokerisyön, niin sanon, että hei, nyt tarvitsisi jonkun hyvän pihvi. Tämä olisi niinku se, mitä mä tarvitsen. Et se niinku palautuu se tosi nopeasti ihmisen kehossa. Se on sokeri ja Joo. muu prosessoitu ruoka tietysti siihen vielä kaverit, mikä eniten niinku sotkee sitä kehon ja Joo. mielen viestintää tässä aiheessa. Kyllä. Miten sitten meidän kuulijat, jos ne kiinnostuu, että hei, et nämä kaverit puhuu jotain ihan järkeviä, heitä tai että nämä jutut niin kuin osuu ja uppoo, ja kiinnostaisi lähteä vähän kokeilemaan enemmän sisäelimiä, näitä muita, niin mikä se olisi sinulle hyvä, missä sä lähtisit liikkeelle? Mä lähtisin, mietitäänkö sisäelimiä vai näitä kaikkia? No, sä saat varmasti kertoa, mikä se on se, että jos jollakin niin kuin osuu ja uppoo tämä, niin missä sä, mitä sä sanoisit, että hei, lähde tästä liikkeelle ja kokeile tätä, tai mikä se olisi se ABC? No, mä ottaisin ehdottomasti naudan, maksan, luuliemen, jauheen ja silajitin. Ne on ne, mitkä mulla on itsellä periaatteessa jatkuvassa käytössä. Yhdessä vaiheessa mä otin turskamaksaöljyä jatkuvasti, mutta nyt pitkään aikaa ei ole tuntunut siltä, että mä tarviin sitä, niin mä oon kuunnellut myös sitä, että mä ehkä sain sitten tarpeekseni siitä hetkeksi. Sitten ottaa silloin tällöin, kun tekee mieli, mutta naudan maksa, luuliemi, jauhe ja silajit on semmoiset, mitä mä en varmaan koskaan lopeta syömästä. Että mä otan niitä joka päivä. Kannattaako sun mielestä aloittaa sillä tavalla, että sä aloitat ne kaikki samaan aikaan, vai että sä aloitat ensin yhden ja sitten lisät toisen, vai onko sillä sun mielestä väliä? Ei ole väliä, että ihan oman fiiliksen mukaan voi aloittaa samaan aikaan kaikki. Yes. Ja kerroks sä vielä kuulijoille, mikä se on se sun sivusto, mistä näitä kaikkia tuotteita voi ostaa? ancestrallivingfinland.fi. Jes, ja mä laitan linkin tähän podcastille, ja mä ja Jalmari antoi kuulijoille alen kuponin, niin se löytyy myöskin siinä linkistä alta. Ja käykää ihmeessä tutustumasta, jos tämä osuu ja uppoo, ja suositukset tosiaan multa itseltäkin. Mulla on ollut nämä pitkään käytössä nämä kaikki vastaavat, mitä tässä, mistä me ollaan puhuttu. Eli seison itsekin niiden takana henkilökohtaisesti. Mutta hei, Jalmari, kiitos kun tulit podcastiin vieraaksi. Oli mielenkiintoista jutella. Ja podcasti nyt tulee ulos 24, mutta me ollaan nyt ennen joulua. Niin toivotan nyt kumminkin hyvää joulun odotusta ja uutta vuotta sulle. Kiitos samoin. Kiitos kun sain tulla vieraaksi. Oli mukava jutella. Yes. Okay, morjens.